Noin, ne tuppa takaisin päin, otetaan uudestaan. Ja seuraavaksi kävellä pikkasen tän oikealla ja viivan oikealla puolella. Noin, käännetään ympäri. No ja vielä takaisin. Nyt meni ihan oikeasta kohdasta ja muuten koira vaan vähän kääntyi liikaa tonne laitteeseen päin, niin sen takia vedetty vaan. Meet uudestaan ihan samalta. Reipastetaan. Vielä takaisin. Koitan mennä vielä vähän. Joo, vähän kauempaa vielä sitten mustaa viivaa. Utelias nuori herra. Niin. Siirry puoleen väliin laitetta. Kehu koiraa kovasti. Meet koiran viereen vielä siihen ja taputa sitä. Mene vaan koiran viereen. Kehut sitä. Noin, mikä se laitteen viereen vielä käymään. Siinä niin. Noin, ja kehut sitä koiraa. Hyvä. Oikein hyvä. Noin, ja sit tuutte takaisin tänne. Tässä täyskäännös ja sitten lohitatte laitteen löysällä taluttimella, kävelet mustaa viivaa pitkin. Kierrät ton saavin. Sitten uudestaan ihan samalla tavalla. Minä vaan pitkä talutin.